Katso, Sauli, terve. No terve. No mitä lypsymasina? Mitäs tässä, hei? Mä olin Nuuksiossa melomassa, tulin kotiin just, niin mitäs tää nyt on? Siellä on multaa koko kämppä täynnä. Sellaista kuohkeaa multaa siellä täällä, hyvin tasaisesti leviteltynä vai? Niin. Kyllä, ja sellainen kostea tunnelma ja aurinko paistaa ja havailaistyyppiset kitarat soittelee pientä ukuleille musiikkia sinne. Näin. Kyllä, ja sieltä pieni vehryt taimi nousee sieltä mullasta. No just joo, että tiedät... Kyllä mä ymmärrän sua, kato siellä kasvaa seguoja. Mikä? Seguoja. Tiedätkö mikä on seguoja? No Et sä tiedä siitäkään mitään, kato. Seguoja on sellainen afrikkalainen puu, se kasvaa helvetin korkeaksi. 150 metriä on vähän, mitä se kasvaa. Kato, yli 4 metriä saattaa olla leveyttä. Siihen voi porata, kato, reijä ja ajaa autolla läpi. Okei. Kyllä, me tehdään seguojasta Koposen kanssa sellainen suurin ja kaunein mulkku, mitä löytyy maailmasta. No just se. Koposella on hyvin kaunis mulkku nimittäin. Onko sä huomannut? En. Koposen mulkku on kuin ulpukan kukka. Vaikka se olisi pinnalla tai pinnan alla, niin aina herkistää. Hei jätkä. Kyllä me näin on. Järki käteen, eihän tossa ole mitään. Ei me oteta järkeä käteen tässä vaiheessa. Me otetaan käteen Koposen mulkku ja aletaan veistään, kato. Me mennään Kuusamon veistokilpailuun ja voitetaan se koko yleinen sarja sillä hommalla, kato. Koposella on niin kaunis mulkku kuin Muhammed Ali. Se nimittäin on kevyt kuin höyhen ja pistää kuin ampiainen. Kyllä näin on. Onko se muuten koskaan Päätaloa lukenut? Enkä meinaa lukea. Siinä tapauksessa sä et tiedä, mikä on suoro. Kato, Päätalo tietää, mikä on suoro, ja ota selvää säkin. Mä luin kaikki Päätalot ja tein takan niistä sen jälkeen tuonne pukuhuoneen puolelle. Erittäin hyvin vetävä takka tuli niistä siitä kirjakasasta. Okei. Mut hei, niin. Semmonen puu, sehän kasvaa vuosisatoja. Mitä järkeä tossa touhussa on? Älä rupea häsläämään, Sauli. Kato, sä taas rupesit häsläämään. Kyllä me tiedetään se, että sehän kasvaa, mutta meillä ei ole mitään muuta kuin aikaa nimittäin. Olisiko sulla lainata 70? Ei oo. Paha, ei ole mullakaan yhtä rahaa. Nimittäin pitäisi ostaa sellaista silikonvelliä. Silikonvelliä. Se on vähän eri kuin silikonkarnikato. Sitä pitää ostaa ja tehdä siitä sellainen muotti siihen Koposen mulkkuun, ettei tarvitse koko ajan jäykkänä pitää. Kato. Kyllä näin on asiat. No niin, pidä tästä kiinni. Tuu talkoisiin sitten. No niin, se on menoksi. No, Anni Lennox. Yes. Hyvä juttu. Se multa pois mun kämpästä.